Och dagens då andra trojkaloppet, loppet körs upp programmeligt. Lähtöauto on liikkeelle, starttiin on matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen kiihdytys. Yksi Nevedi Joe puolustaa johtopaikkaa, mutta viisi Victor Jet haastaa sitä rinnalla. Kiihdytyksen laukkaa viisi Rembei Goliath ja se ulkoradoille. Kärkeen viisi Victor Jet. Yksi Nevedi Joe on johtama kannolla on ensimmäisessä karteessa, kaksi Nygro Quadro kolmas sisällä, kolme Dream Chip toista rataa ensimmäisenä. Siellä karteessa laukkaa 12 Whitney Love sisäradalla. 10 Leon Coher on toisessa parissa ulkona, neljäntenä sisärataa 9 Lady Red Cap ja avauspuolikassa mennään aikaan 11.0. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin, kovat avaukset jatkuvat Vermon illassa. Kärkipaikalla jatkaa 5 Victor Jet, sen rinnalla on 3 Dream Chip. Dream Chip on pelisuosikki. Toto 6-5 peliin, johtama takana on laukalla 1 Nevedi Joe. Toisessa ulkona on 10 Leon Coher, ollaan kajartumassa etusuoralle. 4 BVT Angry Man kolmannessa ulkona, neljännessä ulkona 6 Wallander ja etusuoraa tullaan. Ja 1000 metrin väliajaksi saadaan Victory Jetin tahtiin 13,5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 2 Nucro Quadro pääsee nyt etenemään johtavan kantaan. Hylätään 1 Nevedi Joe. Pitkä laukka sekä 12 Whitney Love, pitkä laukka numero 1 ja 12 hylätty. Kolmas sisällä 9 Lady Red Cap, matkaa maaliin on tälle karteesta runsaat 800 metriä, neljäs sisällä 7 Rimbey Goliath, siellä on porukan hänillä toista rataa 11 Lonely Rider, se on viidennessä ulkona, mutta kärjessä jatkaa 5 Victory Jet, olisi yllättäjä Toto 6-5 peliin. Sen tuntumassa 3 Dream Chip toisella radalla, mutta ei pysty pitämään kärkihevosen tahtia. 10 Leon Coher kääntää kirin kolmannelle toisesta ulkoa, kolmas puolikas aikaan 17,5. Ja 10 Leon Coher on hyvässä vauhdissa, etenee numero 5 Victory Jet rinnalle, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. Ja lähtee saman tien haastamaan ne kärkikaksikko, alkaa repiä kaulaa muihin. Hyvässä kirjassa on takajoukoissa numero 4 PVT Angry Man. Kärjessä jatkaa 5 Victory Jet, avasi kovaa, on hallinnut sen jälkeen lähtöä. 10 Leon Coher haastaa rinnalla ja parikymmentä metriä on matkaa muihin. Nyt kiri 9 Lady Red Cap vahvasti neljättää, mutta kärkikaksikko on hieman karussa. 5 Victory Jet johtaa aina vaan. 10 Leon Coher putoaa sen kyydistä. Ulkoa tykittää 9 Lady Red Cap kerkiää kakkosmatsiin ja kiri toiseksi ykkönen on 5 Victory Jet. Yhdeksännessä lähdössä viimeiset 500 metriä, 14.5, Sistofem 100, 14.5. Ja kiitokset jo tässä vaiheessa kaikille illan Toto 65 raveja seuranneille, niin paikan päällä olleille kuin sähköisten medioiden kautta raveja seuranneille. Vermossa jatketaan niin lauantaina huipputasokkailla 7.6 finaaliraveilla, jotka huipentuvat totta kai hienotasoiseen Helsinki-ajoon. Ja huomioittehan, että lauantain ravit alkavat jo kello 13.30. En mä pysty sanomaan, hevonen saa puhua, se näytti, että mihin se pystyy nyt, mäkään uskonut tähän, mutta on se vaan hieno. On kertakaikkisesti. No kysytään, kun Ari Moilanen oli tässä vähän lähempänä tätä upeata yllätysvoittoa, niin olisiko sulla sitten tähän vähän valaisua, että miten tässä näin kävi? No ei, tää on kyllä tosi hyvän tuntunen hevonen ja tähän teki tuossa välillä oikeinkin kovia esityksiä ja tänään saatiin sitten eka kertaa kengät tänä keväänä pois ja hevonen oli kyllä tosi makea tuntunen koko ajan ja sitten kun päästiin vielä keulaan, niin
se meni kyllä tosi helpo-oloisesti, että kyllä mä ajattelin, että koitetaan nyt tästä ajaa sitten niin pitkälle kuin polle vetää. Tuossa puolivälissä kisaa ulospäin tuli kuitenkin sellainen olo, että eikä tässä ollut vähän liiankin makoisaa tämä meno, kun oli väliajat niin hirmuisia. Mitä itse mietit? No joo, joutui tuossa aika kovaa ennen kuin saatiin keulapaikkaa, sitten saatiin rauhoittaa, mutta sitten heti taas tultiin hevonen rinnalle ja taas mentiin reippaasti 300-400 metriä, mutta että ei se vastaa, oli kyllä tosi kevyesti sitä ja lähdin tuosta takasuoralta taas vähän lisäämään tahtia, niin kyllä voitto tuli helposti. Tosi upea esitys, onnittelut. Kiitos paljon. Vahvistetaan 9. lähdön voittajaksi numero 5 Victor Z. Ari Moilanen kilometriajalla 14.7. Ja näin saapuu voittajakehään illan päättäneen 9. lähdön K-City Market Karisma lähdön Toto 65 pelin Toto 4 pelin ja päivän duon päätöskohteiden voittaja Troikka lähtö. Kyseessä oli myös Troikka lähtö. Ja se voittaja oli numero 5 Victory Z ohjaksissaan Ari Moilanen. Arsis Kyttä valmentaa, Heli Taipale Kouvolasta omistaa ja Brixton Medical AB on kasvattanut hevosen. Voittotulos siis 14.7. Oikein lämpimät onnittelut. Hevosta hoitaa Heli Taipale. Voittajaa olivat onnittelemassa tietotiimi. Ja tässä vielä kunniakierroksella illan päätöslähdön sankarit Victory Z ja Ari Moilanen, joka Victory Zille tässä kauden 10. starttiin 3. voitto. Vielä kerran oikein lämpimät onnittelut. Vahvistettu tulojärjestys lähdössä 9-5 Victory Z, 9 Lady Redcap, 10 Leon Coher, 5 Niu Tiu, Onyx Fjordelimoa.